ikäviä uutisia, että meidän piti esittää tässä ihan tuore musiikkivideo, joka on tehty viime vuoden solistilinjan ihmisen kanssa, ja sitä on kovasti työstetty ja leikattu. Sitä on viime yö leikattu ja varmaan vieläkin leikataan, mutta se ikävä kyllä ei valmistunut ajoissa. Mutta sitten he ovat valmistaneet linjan kanssa niin musiikkivideon tekemisestä kertova video, joka sitten katsotaan sen sijaan tällä. Yleisesti meni ennen päivä? Hieno kokemus saada tehdä ryhmätyötä näin hienojen työskentelyiden kanssa ja nauttia koko illasta. Tätä ajattelin just seuraavana kysyä, että mitä sä pidit tästä meidän ryhmästä ja toimiiko hyvin yhteisenkin? Mielestäni oli hyvä. Just silleen, että ei ollut erityisesti mitään kismaa ihmisten välillä. Se oli aika smoothia hommaa, kaikki tiesi mitä piti tehdä omat alansa ja rento fiilis. Terve. Terve, terve. Miltäs nyt tuntuu? Eilinen oli ensimmäinen päivä, oli pitkä päivä. Joo. Miltä tuntuu? 8 tuntia vierähti. Noniin. Junamatka Lahdesta Helsinkiin jännitti enemmän kuin itse se päivä sit loppujen lopuksi. Että se kääntyi niin kuin mun henkiseksi voitoksi. Noniin, hyvä. Oliko muuten eilen ihan mukava päivä? Juu, että meillä on tosi tsemppaava tää tiivi, ketä tekee, että mä en ole todellakaan yksin siellä vaan valoissa. Hyvä. Oot sä ennen tehnyt tätä tällaista, niin oot sä ennen ollut musiikkivideossa esimerkiksi? En. Et ole ennen. Ihan for the first time. Yep. Kohtaus 6, Otto 3. Musiikki. Olkaa hyvä. Tämähän tuli Reetan pienellä painostuksella. Kertoo tämmönen projekteilla. Ja ei siinä sen kummallisella. Tämmönen hauska kokemus. Mitä sä oot mieltä tästä? Wilhelmhän esittää sun poikaystävää. Tämä on ihan rasittava jätkä. Siis sillä lailla, että me ollaan nyt kuukauden päivät ollut tossa
samalla kurssilla ja en voi sieltä ollenkaan. Että voisin toivon ketä tahansa muuta. No siitä just ajattelin kysyä, Niin. miten tuntuu, kun sä kuitenkin joudut nyt tässä näin? Ei on, tää niinku muuten tykkää, hieno juttu, mutta siis toi on. En nukkunut viime yönä ihan hirveästi. Mietin, että tuleeko jotain käsikäämää tai muuta, että vaikea esittää sitten rakastumista. No niin, sä oot päätynyt mukaan meidän musiikkivideoon. Miten sä päädyit tähän? No siis, mä sain vaan kutsun tuossa Reefalta tuosta elokuvalinjalta. Sitten ihan kysyisin tästä sun vastanäyttäjästä. Jannehan ei sitä sun poikaystävää tässä, että mitäs mieltä sä oot tästä? Janne on ihan paska jätkä. Ei siis oikeesti ei sitä kestä. Se on vaan perseestä. Täys idiootti. Ei niinku ymmärrä näyttämisestä mitään. Tai mistään muustakaan ymmärrä mitään. Täyttä paskaa. Miten sä luulet, että sä luotut tästä? Yritätte vaan itse näyttää hyvältä. No mikä fiilis? Kerro vähän tästä päivästä. Jees. Kyllä mä oon ihan luottavaisen fiiliksen, että me saatiin materiaali, mitä me tarvitaan. Day one. Hannu, hyvä perse, Hannu. Hannu. Moikka Hannu. Mikä on sun rooli tässä meidän musiikkivideossa? Mä olen kuvaaja ryhmässä C ja päässyt vähän lavastajan avustajaksi tossa ja kaikkea muuta pientä kivaa, mutta... Mitä sä oot pitänyt tästä musiikkivideon tekemisestä? Kyllähän tää on ollut erittäin kivaa, että kyllä tässä vielä hommaa on, mutta kyllä katsotaan kun homma on paketissa ja ollaan editorissa, niin kyllä tässä hyvä tulee. No niin, sitten pieni väliaikatieto, kello tuossa 10:30. 2 tuntia aikaa, jos me yritetään ehtiä 8:30 syömään, että nyt pitäisi kamera ruveta käymään. Yes, okei, no niin, kamerat. Näkyy. Kohtaus 25, Otto 1. Olkaa hyvä. Moikka Ville. Terve. Ai moi. Moi. Odotit jotain muuta? Mitä sä teet tässä musiikkivideossa? Mä oon V-kameran kuvaajana. Tällä hetkellä odottelen kuvausvuoroa. Okei. Miltä on tuntunut tehdä tätä musavideoa? No, tää on ensimmäinen tämmönen iso projekti, missä on mukana. Tää on tää makea. Tää on kaikki klappit ja valot ja muut. Että Tuntuu oikealta? se tuntuu ihan oikealta. Okei. Mitä pidät musavideon ideasta? No se nyt on ehtinyt muuttua aika monta kertaa siitä kun lähdettiin, että tällä hetkellä ihan hyvä idea. Saa nähdä miltä se sitten näyttää leikkauspöydällä. Pitäisi olla ihan hyvin materiaalia. Saadaan tästä ihan hyvä musavideo. I remember when I lost my mind. There was something so pleasant about that place. Even your emotions had an echo in so much space. And when you're out there without care, yeah, I was out of touch. But it wasn't because I didn't know enough. Eihän naama kiillä! Kiiltääkö naama? Let's rock.
Mistä sä nyt sieltä tulit? Mä olin musta rannasta löysin. Olin kuvaamassa siellä. No. Veikkaisi. Mitä? Veikkaitais. Hei, sitten. I remember when I lost my mind. There was something so pleasant about that place. Even your emotions had an echo in so much space. And when you're out there without care, yeah, I was out of touch. But it wasn't because I didn't know enough. I just knew too much. Does that make me crazy? Does that make me crazy? Does that make me crazy? But something, and I hope that you are having the time of your life. But think twice, oh, that's my only advice. Come on now, who do you think you are? Bless your soul. You really think you're in control? Well, I think you're crazy. I think you're crazy. I think you're crazy. Just like me. My heroes had the heart to lose their lives out on a limb. And all I remember is I wanna be like them. Ever since I was little, it looked like fun. And it's no coincidence I've